Kiitos. Tänään kun pyydettiin vanhojen punk-aikojen muistoksi, tää seuraava biisi on yli 30 vuotta vanha. Ja kuvaava on, että mä aloitin tähän suomenkielisen tekstin tekemisen silloin 30 vuotta sitten ja sain sen valmiiksi 2 vuotta sitten. Suurin osa ajasta meni siihen, kun mä yritin löytää tälle mahdollisimman hyvän, yksinkertaisen ja mieleenpainuvan nimen ja en sitä 28 vuodessa keksinyt, joten otin sitten aika lailla suoraan alkuperäisestä nimestä suomalaisen käännöksen. Tää voi olla joillekin, jotka on tulleet rollaattorilla paikalle, niin tuttu biisi. Tän nimi on suomeksi En aio rakastua enää koskaan, koska aina rakastin väärin.